Olemme nyt tänne kokoontuneet Liisan ja Maijan häihin. Ja minä kun olen vähän tämmönen lyhytsanainen, niin kuules Liisa, haluatko sinä tämän Maijan? Kyllä. Ja Maija, haluatko sinä Liisan? No totta kai. Okei, sitten sä voitte suudella. Vastustan. Arska, mitä tää tarkoittaa? Missä sä oot ollut? Jossain perseessä taas. Mennään naimisiin. Sopii. Jahas, se meni sitten vähän mönkään. Että mennään me naimisiin, Jouko. Okei. Jos tää nyt kaikki muutkin menee naimisiin, niin mennäänkö mekin? Joo! Sua ei tarvitse varmaan edes kysyä. Ei. Jos saa mennään naimisiin. Oi rakkaani. Kukaan ei mua huomioon. Ihan törkeää.